Moikka vaan kaikille, tervetuloa mun ekan vlogin kautta videon pariin ja mä tulin nyt just koulusta. Eli kello on nyt joku 3:30 ja mun on tänään niinku harkois katsoa niinku koriksesta tällaiset vähän niinku pikkujoulut. Nyt mä vaan syön tällaisia hodareita ja joo, katsotaan sen jälkeen mitä mä teen. Joo, älkää sen miettikö, että miksi tää on näin täynnä leipää tää counter tai tää. Siis me käytiin eilen kaupassa niin sen takia, mut joo, nyt mä teen tää hodariin. Sit vaan iittaamaan. Mut ai että näyttää oikeesti hyvältä. Toi näyttää niin jällöttävältä, mut niinhän se on. Okei, nyt mä syötän hodaria ja katon samalla vähän koneelta jotain. En mä tiedä, jos te mietitte, että miksi ihmeessä mun setuppi on keittiössä, niin se johtuu siitä, koska no te näette kohta, mulla on silleen sellainen pieni remontointi siellä mun huoneessa. Niin se. Mut siis se syy, miksi mulla on setuppi mun huoneessa johtuu siitä, koska no tämä tälleen vaan niinku on tilaa ja mä pitäis vähän remontoida, niin mä sain uuden sängyn ennen mulla oli sellainen parvi, että tossa on niinku se sänky, siis niinku tossa alempana on sellainen pöytä, missä on niinku setuppi ja mä nukuin niinku tuolla ylhäällä mut nyt kun mä sain isomman sängyn, niin mun setupille vaan yksinkertaisesti ole tilaa, niin me otetaan niinku kaikki noin tuolta pois, laitetaan sänky niinku silleen tälleen päin. Ja sit laitetaan tonne setuppiin ja tänne tulee joku kolo tai tälleen. Mut nyt mulla ei ole vaan tilaa, niin setupille ei vaan yksinkertaisesti ole tilaa. Mut jo nyt mä jo varmaan vaan chillaa tässä sängyssä vähän aikaa. En mä tiedä, pelataan Geometry Dashia tai jotain. Onneksi ei ole läksy tullut tai mitä tehtäviä, kun on nää vikat kouluviikot. Mut joo, en mä tiedä, mä varmaan pelataan Geometry Dashia. Okei, mä tulin just sieltä pikkuolosta ja mä teen nää kaikki mun niinku iltarutiini ja mä tiedän, se on siis rutiini, pesi hampaat, kävi suihkussa tällöin. Huomenna on vielä koulu 1 päivä. Meillä on vaan joulukirkko tai tällainen ET-tilaisuus. Ja joo, no ei mun muuta. Tykkääkää videosta, jakaa kanavaa. Me nähdään ensi vlogissa kautta toisessa videossa. Mut joo.